Tunniringin uudelle radan pätkälle, joka on vielä vähän vaiheessa. RCK on yhteistreeneihin. Helloveen huutaa ja Iitissä on tänään keli tällainen. Talvi, se on kai tämäkin. Mutta radasta on tulossa todella mainio. Joo. Siinä introssa oleva pyörä ei ollut mun, mutta oli vaan niin hieno, että piti laittaa siihen. Täällä on hyvin porukkaa tänään, lunta tulee vähän lisää. Ja jos joku ihmettelee noita sinisiä laattoja, niin en ole vielä saanut himottua nousua V40, vaan ne on kärmeen jäljiltä, en ole ehtinyt raapia tai viittinyt tai jaksanut niitä pois. Tää alkaa olla nyt kauden viimeisiä treenejä, varmaan tässä voi vähän summailla. Mitä kauden aikaan on tapahtunut, niin laskin motista, että 17 kisaa on ajanut ja yllätyin vähän itsekin, että no, aikaa on ollut ja ilmeisesti jonkun rahojakin. Verottajalle tiedoksi ihan omilla rahoilla ja sitten mahdollisen mainostajille tiedoksi. Tähän voi ostaa kyllä mainossisältöä tähän kanavaan. Kiitos, jatketaan. Ei mitään, nyt ajetaan tänään tätä ja vähän jälkeen radalle ja ruvetaan tähtäilemään ensi kaudelle voiton kilto silmissä. Kyllä se on ihan mahdollista se nousu, kun saa kaiken vaan kohalleen ja kalusto ja poika kestää. No niin, nyt mennään! Vaihdetaan tässä lennossa jahdattava pyörä Puten Hussesta Teemun Beettaan, jos linssi olisi hetken aikaa vaikka vähemmän pisaroilla. Thank you.
vasemmalle. Jos joku joskus kysyy, että ajat se kovaa sillä moottoripyörällä, niin sanon, että ei, että rekat menee valtatiellä ohi. Sellaista on ennen. Vielä Timon ja Oton kameraryhmän reitin varrelta kuvaamaa pätkää. Tää on käyttistä. Kiitos jätkille. Ajeltu ja reittihän sen kun paranee, tosiaan tuossa valtatien vieressä uutta pätkää, ringin ikään kuin kolmos endurovaihe ehkä, ja tarkoitus tehdä sitä lisää, mutta toi äkkiä tullut talvi vähän jarrutti operaatioon. Ratahan on, niin kuin kaikki muutkin radat tässä, vain RCK:n jäsenille, ja jos radoille haluaa päästä ajamaan, niin se onnistuu kerhon jäsenen vieraana maksamalla päivämaksu 10 euroa, jolla saa ajaa toki kerhon kaikkia ratoja sen yhden päivän puitteissa. Ja tietysti aina voi hakea kerhon jäsenyyttä, joka löytyy rck.fi, ja sieltä meidän kotisivuilta voi katella niitä yhteystietoja. Nyt alkaa se vaihe, mitä ei näytä kameralle.